Moikka! Mä oon Divobookin Laura. Mä jo vähän aikaisemmin vihjailinkin, että marraskuu tulee olemaan mulle erityinen kuukausi. Mä en osallistua ensimmäistä kertaa elämässäni Nanovrimoon, eli yritän kirjoittaa 50 000 sanaa, eli yhden kokonaisen romaanin kuukaudessa. Tällä videolla mä paljastan muutamia inspiraatio- ja ohjekanavia, videoita, podcasteja, jotka on ollut mulle apuna tän hurjan marraskuun suunnittelemisessa. Mutta oletteko tavanneet oikeaa kirjailijaa, joka ei ole julkaissut kirjaa? Tai edes kirjoittanut sitä loppuun? Joka kirjoitti kirjan ennen teini-ikää ja näytelmiä, novelleja, ihan kaikkea. Mutta joka ei ollut vielä 35-vuotiaanakaan julkaissut kirjaa. Tai kirjailijan, joka kuoli ja jätti epämääräisille kovalevyille ja vanhoille koneille ja korpuille ja lerpuille ja tikuille ja papereille käsikirjoituksia, raakileita, suunnitelmia. Mutta ei yhtään kokonaista kirjaa. Ei edes sellaista lyhyttä. En minäkään. Tämä lainaus oli Astrid Svanin viimeinen kirjani Kirjoituksia elämästä -kirjasta, joka oli mulle itse asiassa vuosi sitten sellainen herättävä äänikirjakokemus siitä, että jos mä haluan olla kirjailija, niin munhan pitää kirjoittaa kirja. Se ei itse itseään yleensä kirjoita. Ja tämä Nanovrimo, eli National Novel Writing Month, on nyt mulle sitten se tapa, jolla mä yritän saada tätä unelmaa eteenpäin. Mä oon nyt lokakuussa yrittänyt perehtyä tähän kirjailijuuteen, tai lähinnä ehkä kirjoittamiseen, ja multa jo pyydettiinkin, että mä jakaisin vinkkejä, joten tässä tulee. Toi ensimmäinen lainaus oli vähän niin kuin inspiraatioksi, ja inspiraatioksi on myös tämä Päivi Haanpään ja Terhi Rannelan Miksi en kirjoittaisi -kirja. Tämä ei ole varsinaisesti mikään kirjoitusopas niin kuin perinteisessä mielessä, mutta tämä oli mulle kanssa tosi inspiroiva lukukokemus noin niin kuin vuosi sitten. Mulle tuli sellainen fiilis, että mä ihan niin kuin, kun mä tätä luin, että mä olisin niin kuin käynyt keskusteluita kirjoittavien ystävien kanssa. Ja siitä mulle tuli myös sellainen vahva palo, että mä haluan päästä kirjoittamaan. Mä hankin sellaisen pienen muistikirjan, johon mä aloin kirjoittaa kaikkia ideoita. Ja sitten siitä meni näemmä vuosi, että mä alan tehdä asialle oikeasti jotain. Mä kerron mun omista kirjoitussuunnitelmista toisella videolla, joten nyt mennään ihan tällainen niin kuin yleisellä tasolla. Mä en ole siis koskaan yrittänyt kirjoittaa romaania, joten mä en niin kuin ala avata näitä termejä. Mä vaan vinkkaan ja linkkaan, että mitkä on ollut mulle sellaisia parhaita kanavia. Varmasti on paljon muitakin, mutta tässä nyt sellainen pieni kattaus. BookTube on ollut mulle tuttu jo joitain vuosia, mutta ihan uusi sellainen kanava oli AuthorTube, eli kirjailijoiden tällaiset videosisällöt. Ihan ensimmäisenä haluan vinkata varmaan aika monelle tutun kotimaisen 4YA-kanavan. Sen halusin nostaa ensimmäisenä tähän, koska on jotenkin ihana kuulla kirjoittamisesta suomeksi ja kuulla sellaisilta ihmisiltä, jotka on kirjoittanut suomeksi ja julkaissut kirjoja Suomessa. Jotenkin tietenkin suurin osa näistä sisällöistä on englanniksi. Ja kyllä mä jotenkin ajattelen, että varmaan se prosessi on kuitenkin erilainen, jos sä kirjoitat vaikka Yhdysvalloissa. Vaikka toki tässä nyt itsekin on vasta kirjoittamassa jotain raakiletta. Jotain, mistä ei ehkä tule mitään. En mä nyt puhu siitä, että mä olisin julkaiseva kirjailija. Mutta on hyvä kurottaa korkeuksiin. 4YA-kanavalla on siis tällainen ihan soittolista, jossa on kirjoittamisesta kertovia videoita. Mä esimerkiksi olen nyt kattonut viime aikoina uudestaankin, osan olin kattonut jo aikaisemminkin, 10 vaihetta ideasta kirjaksi. Se oli erittäin hyvä tässä suunnitteluvaiheessa. Sitten editoinnin alkeet. Nanovrimon aikanahan ei nyt mennä siihen editointiin, on tarkoitus tavallaan niin kuin estottomasti oksentaa se 50 000 sanaa paperille, mutta editointivaihehan jossain kohtaa on tulossa, joten tämä oli myös tosi inspiroiva. Myös sellainen hyvin ihanan konkreettinen oli kauan romaanin tekemiseen menee. Koska musta tuntuu, että tosi usein ehkä tällaiset kirjoittamisvideot on aika sellaisia, no koska ei ole siis yhtä tapaa tehdä romaania, vaan on niin monta tapaa, kun on kirjoittajia ja romaaneita. Ja ehkä vähän enemmänkin. Joten ei voi antaa sellaisia tiettyjä vinkkejä, mutta on ihanaa saada jotain sellaisia konkreettisia asioita irti.
For Youlla on ollut tosi inspiroivia myös tällaiset kirjailijan My Day-videot. Ja sitten kun, koska menen vähän asioiden edelle ja haaveilen siitä, että joskus sen lähettäisin jonnekin sen kirjan, jonnekin kustantamoon tai käsikirjoituksen, niin katsoin myös molempien nämä hylsyvideot. Tietenkin hylsyähän ei kukaan toivo, mutta ne oli silti jotenkin kiinnostavia katsottavia. Ja myös tämä käsiskustantamolle videon katsoin, ja se oli myös tosi inspiroiva. Ehkä mun lemppareita englanninkielisiä tällaisia kirjoittamiskanavia on Abby Emmonsin YouTube-kanava, jossa hän jakaa todella paljon, todella yksityiskohtaisia ohjevideoita kirjoittamiseen. Ja tää on niinku hauska, koska nämä on kaikki tyli hautsi jotain. Et ne on oikeesti, no ne on hautsivideoita. Se, mikä on ollut mulle kaikista tärkein, on ollut How to use 3-act story structure, joka on siis tällainen kolmen näytöksen tarinarakennelma. Mä ehkä puhun siitä sitten sillä mun toisella kirjoittamisvideolla enemmän. Mutta tässä siis avataan se, että miten se rakentuu se romaani, jos käyttää tällaista taktiikkaa. Ja siinä on niin kuin, hän on tehnyt sellaisen PDF:n, jossa on nämä kaikki eri vaiheet ja mitä niissä vaiheissa tapahtuu, mihin kysymyksiin pitää vastata tietyissä vaiheissa. Tosi sellainen yksityiskohtainen, helposti ymmärrettävä. Ja koska se antaa jonkinlaisia rajoja, niin se myös ehkä sitten inspiroi siihen kirjoittamiseen ja ideoimiseen. Loistava video. Abilta on tykännyt myös tällaista How to Write Great Dialogue, koska musta tuntuu, että tollain dialogin kirjoittaminen on mulle ehkä siis kaikista haastavin asia, tai yksi niistä haastavimmista asioista. Ja hän myös sitten on opettanut, että kuinka kirjoitetaan hyviä hahmoja kirjaan. Ja hänellä on siis ihan tällaisia erillisiä hahmoprofiileita, eli on siis tällainen kysymyspatteristo, mihin sun pitää vastata niiden päähahmojen ja sivuhahmojenkin puolesta, jotka auttaa tavallaan tutustumaan siihen hahmoon paremmin ja tekemään siitä syvemmän ja uskottavamman siitä hahmosta. Tämä on niin hauskaa, koska mä oon siis, niin kuin, vaikka mä oon kirjoittanut elämässäni paljon, niin siis tällä teissä kirjoittamisessa mä olen todella aloittelija. Mä sanoin, että ei mulla ollut tullut mieleenkään tällaiset. Joten onneksi katoin näitä videoita, niin opin jotain uutta. Ja aion suunnitella hahmoni vähän syvällisemmin. Toinen ulkomaalainen kirjailija, tubettaja, jota on kattanut, on Alex Donne. Hänellä on useampikin tällainen aloittelijan mokat video, jotka oli aika hyviä, koska kun on aloittelija, niin sitä ehkä helposti putoaa sellaisiin todella typeriin sudenkuoppiin, tekee jotain kliseisiä valintoja. Ja ehkä se on helpompi, että ne sulle joku niinku osoittaa etukäteen, niin että niitä voi parhaansa mukaan sitten vältellä. Ainakaan ettei nyt niinku ihan jokaiseen kuoppaan mätkähtäisi naamalleen. Olen tykännyt myös tosi paljon hänen How to Start Your Book-kirjasta, koska aloittaminenhan on vaikeaa, joten siihen oli kiva saada sellaisia täsmävinkkejä. Hän puhuu siis hyvin konkreettisesti ja hyvin yksityiskohtaisesti ja antaa esimerkkejä, joten mun mielestä näistä videoista on oikeasti apua siihen omaan kirjoittamisprosessiin. Ja sitten tykkäsin myös White Room Syndrome-videosta. Mä en edes tiennyt, että on olemassa joku valkoisen huoneen syndrooma, joka siis lyhyesti tarkoittaa sitä, että sä kirjoitat jonkun kohtauksen, joka voisi periaatteessa tapahtua valkoisessa huoneessa. Eli sillä tapahtumaympäristöllä ei ole mitään väliä sen kohtauksen kannalta, mikä yleensä on ehkä vähän tylsää. Ja nyt kun mä kuulin tästä syndroomasta, niin nyt mä ehkä toivottavasti osaan vältellä sitä. Ainakin jossain vaiheessa editointia se ehkä sitten muistuu taas mieleen. Muita sellaisia innostavia kirjavideoita on tietenkin, mä oon laittanut vaan sinne YouTube-hakuun Nanovrimo ja Preptober, joka on siis Nanovrimaa edeltävä kuukausi, Preptober, jolloin valmistaudutaan siihen Nanovrimoon. Sieltä löytyy tosi paljon sellaisia ihan konkreettisia vinkkejä, että mitä muut ihmiset tekee ennen Nanovrimoa, miten se Nanovrimo heillä yleensä sujuu. Ne on ollut kanssa tosi kiinnostavia, koska mä en yhtään tiedä, että millaista on kirjoittaa 50 000 sanaa fiktiivistä tekstiä kuukaudessa. Sitten mä oon tosi paljon tykännyt Poland Bananas Booksin näistä kirjoittamisvideoista, ja itse asiassa ne on ollut sellaiset, mitkä mulla on tosi paljon tätä kirjoittamista jotenkin inspiroinut, ja hänen yksi aika uusi video oli sellainen, mikä sai mut päättämään, että ei hitto, kyllä mä haluan kokeilla sitä Nanovrimoa. Joten niissä on myös sitä kirjoittamisen tuskaa, sitä ei kannata pelästyä, mutta ne on mun mielestä ollut myös tosi innoittavia.
Podcastien puolelta on myös kuunnellut yksittäisiä jaksoja useammasta eri podcastista. Suomalaisesta voisin sanoa tuon kirjoittamisesta, joka on Erkka Mykkäsen podcasti. Siitä olen tykännyt etenkin kahdesta jaksosta. Ensimmäinen jakso oli aloittamisesta. Siinähän puhuu kirjojen aloittamisesta Juhani Karilan ja Jussi Seppäsen kanssa. Ja se oli tosi kiinnostavaa, koska he niinku oikein luki niinku kirjoista ensimmäisiä lauseita ja pohdiskeli niitä. Ja ne sai, koska mulle aloittaminen on aina vaikeaa. Mä töissäkin, kun mä kirjoitan lehtiartikkeleita, niin mä harvoin aloitan alusta. Mä aloitan yleensä sitä keskivaiheelta ja mä sit vasta myöhemmin keksin, että mikä se hyvä aloitus on. Ja kokonaisen romaanin ensimmäisen lauseen kirjoittaminen on todella kuumottavaa, joten oli kiva saada siihen sellaista inspiraatiota. Mulla on sellainen ajatus siitä aloituksesta, ja musta tuntui, että kun mä kuuntelin tätä podcast-jaksoa, niin se mun ajatus siitä vahvistui vielä enemmän. Tykkäsin myös tosi paljon kustannustoimittamisesta kertovasta jaksosta, jossa oli puhumassa kustannustoimittajat Kosmokselta ja Otavalta. Toki tää oli nyt taas vähän sinne etukäteen menemistä, mutta oli jotenkin tosi kiinnostavaa kuulla siitä kustannusprosessista Suomessa. Ja tää on myös varsinkin sellainen, että ei mua kiinnosta yhtään, miten kustantaminen toimii vaikka Yhdysvalloissa tai Britanniassa tai Ruotsissa, vaan että on ihana kuulla just se, että miten se Suomessa toimii ja vaikka kuinka paljon Suomessa kustantamoille lähetetään käsikirjoituksia. Mutta ei aleta vielä stressata sitä, koska se ei ole vielä millään tavalla ajankohtainen asia. Toinen podcast, jota olen kuunnellut, ja tämä löytyy Spotifysta, nämä kaikki itse asiassa löytyy Spotifysta, on Fiction Writing Made Easy. Tässä on tekenyt etenkin kahdesta jaksosta. Yksi on Three Reasons You Should Write in Scenes versus Chapters. Ja toinen on Five Questions to Help You Write Better Characters. Ja näissä on todella konkreettisia esimerkkejä. Siis tässä annetaan mun mielestä sellaisia oikein hyviä työkaluja, että miten sä saat tätä hommaa eteenpäin. Jonkun verran on kuunnellut myös Inside Creative Writing podcastia, ja siinä etenkin tällainen Keeping Your Character Alive jakso oli tosi kiinnostava. Tässä ei siis puhuta silleen, että miten et tapa henkilöhahmoasi, vaan että miten sen saa tuntumaan elävältä ja kiinnostavalta ja monipuoliselta lukijan näkökulmasta ja uskottavalta nimenomaan. Se oli erittäin hyvä. Sen lisäksi voin tietenkin suositella, jos osallistut Nanobrimoon, niin tuonne Nanobrimo-sivustolle kirjautumista. Mä oon nyt luonut mun projektin sinne, mutta mä en ole esimerkiksi ihan vielä löytänyt sitä Suomen aluefoorumia, jossa voisi keskustella muiden osallistujien kanssa. Täytyy jatkaa etsintöjä, mutta jonkun verran toivottavasti sielläkin sitten ehdin etsiä inspiraatiota. Ja voin myös suositella tällaista nettiosoitetta kuin www.savannahgilbo.com. Ja siellä hänen blogissaan on niin kuin useampia tekstejä kirjoittamisesta ja hänellä on tosi konkreettisia esimerkkejä. Esimerkiksi oli puhetta, että kirjassa yleensä alku on 25% kirjasta, keskikohta 50% ja loppu 25%. Ja yhdessä luvussa on noin 1000-2000 sanaa. Siis tällaisia numeroita mä kaipaan, koska vaikka se kirja voi olla ihan millainen tahansa, niin se, kun mä en ole koskaan kirjoittanut sellaista, niin se, että mä vähän edes saan jonkinlaista käsitystä siitä, että mitä tarkoittaa 50 000 sanan kirjoittaminen. Että okei, että se on 25-50 lukua, tai tällainen se pitäisi rakentaa, mä voin seurata jotain ohjevideoita. Se on oikeasti todella arvokasta. Mutta näistä asioista puhutaan sitten toisella videolla enemmän. Mä käyn jollain tasolla ainakin läpi tätä mun tulevaa urakkaa. Jos sulla on jotain kysymyksiä siihen liittyen, niin voit jättää kommentteihin. Mä voin niihin vastata sitten sillä uudella videolla. Ja jos on jotain muita hyviä kirjoittamisaiheisia tube-kanavia tai podcasteja, kirjoja, ihan mitä tahansa inspiraatiokanavia, niin jätä tonne kommentteihin. Mä voin käydä niistä inspiroitumassa ja monet muutkin voi niistä inspiroitua. Kertokaa myös, jos siellä on joku toinen, joka on osallistumassa Nanobrimolle, olisi ihana saada jotain vertaistukea sieltä ruutujen toiselta puolelta. Me nähdään seuraavassa videossa sunnuntaina. Siihen asti, moi moi!